Yksi, kaksi, kolme. Näyttää sopivasti kuuma niin, että voidaan häiritä teitä ja kaikkia muita, jotka täällä on mukana. Minulla oli ilo tulla Ari Helon pyynnöstä niin keskustelemaan hänen uusimmasta kirjastaan Amerikan Yhdysvaltojen historia. Sitten mä varoitan kaikkia, jotka nyt menee ostamaan, toivottavasti menee ostamaan, niin sen, että tämä ei ole sitten semmoinen kirja, josta minäkään olisin voinut sanoa, kun sain sen viikolla, että lukaisin sen tässä. Mutta mä koitin kuitenkin Arja vähän hämätä sillä, että mä oon laittanut lappuja tämän kirjan täyteen. Että tässä ei käy niin kuin sillä entisellä politiikolla, jota kysyttiin, että onko hän tutustunut Dostojevskin tuotantoon. Hän sanoi lukeneensa sen edellisessä viikonvaihteessa. Mutta toisaalta sekä sinä, Ari, että nämä muut kirjoittajat, jotka tässä ovat, niin olette mielestäni tehneet hyvän lähdeteoksen. Et luulen, että pikemminkin tätä tullaan lukemaan maistiaisosina, niin kuin minäkin olen tehnyt. Ja saattaa olla, että he ottavat myös sinuun yhteyttä sen suhteen, että mitkä osat on jääneet vielä liian vähälle huomiolle. Mutta myös mä aloitan sanomaan, että sä oot aikaisemminkin ollut tämän USA:n historiasta ja historian nimenomaan poliittisen puolen niin kuin henkilöistä kiinnostunut. Kuinka sä kuvailisit sitä, miten paljon suomalaiset on kiinnostuneita siitä, minkä takia Amerikan Yhdysvallat on tänään sellainen kuin se on, ja kuinka paljon se on sitä, että meillä kaikilla kuvitellaan aina olevan valmis kuva Hollywoodin inkkarifilmeistä ja sitten nykypäivästä, ja sitten vaan käy näin, että miksi tämä menee näin? Mutta mikä tämä kiinnostus on? No kyllä se itselläkin on se kiinnostus lapsena. John Waynein elokuvistahan se lähti. Niistä oppi historian aivan väärin. Mutta sitten oli koko elämän aika ollut tässä opetella sitä oikeinpäin. Eli mitä siellä on varsinaisesti tapahtunut, mitä näiden kaikki ilmiöiden taustalla on. Mutta amerikkalainen elämäntapa on niin kuin kenelle tahansa, joka menee sinne opiskelemaan vuodeksi, puoleksi vuodeksi, niin kyllä sieltä oikea kulttuurishokki tulee. Eli et kyllä yhdysvaltalainen niin kuin tapa puhua ihmisten kanssa jo siitä lähtien niin kuin asiat on eri lailla kuin meillä. Et itse minua on hämmennyt yhdysvaltalaisessa niin kuin tämmöisessä sanotaan jokapäiväisessä keskustelussa se, että ei amerikkalaiset kauhean individualisteja ole heti, kun ne joutuu toistensa kanssa tekemisiin. Että siellä komennellaan niin kuin lähtökohtaisesti kaikkia koko ajan ja ohjeistetaan aivan toisella tavalla kuin Suomessa. Samaten työelämässä niin ollaan yllättävän niin kuin auktoritatiivisia. Ja itseään niin kuin se alkusokki oli ehkä erityisesti siinä, että naisten asema ei ollut mun mielestä niin kuin keskustelujen tasolla samalla tasolla kuin Suomessa. Että me ollaan kaikki yksilöitä ja ihan samanarvoisesti puhutaan kaikista. Tämä on 90-luvulla, toivottavasti tämä asia on muuttunut, että sitä Hillary Clinton on sen asian eteen paljon tehnyt töitä muun muassa. Mutta Yhdysvallat on niinku, poliittisena kokonaisuutena yllättävän monimutkainen suomalaistenkin niinku varsinaisesti hahmottaa, että ihan näistä viimeaikaisista aborttikeskusteluista lähtien ei ole ymmärretty sitä, että ei Yhdysvallat nyt varsinaisesti laillistanut aborttia, että siellä annettiin osavaltioille oikeus kieltää se. Ja se, että minkälaisia rajoitteita tämä kaikki sitten on varsinaisesti tuonut kansalaisoikeuksiin, niin sekin on sitten paljon monimutkaisempi kysymys kuin, että teksasilainen nainen ei saisi aborttia. Meillä tuli viimeisimmässä metodologiakurssilla sellainen käsitys opiskelijoilta, että abortin tehnyt teksasilainen nainen voidaan kotiosavaltiossa haastaa oikeuteen niin kuin lain rikkomuksesta. Ja tämä, kun sitä niin kuin tarkemmin selvitteli, niin tämä ei ihan pidä paikkaansa. Kyllä Yhdysvalloissakin on se perusperiaate, että rikos tutkitaan siellä, missä se tapahtuu, niin jos abortti ei ole kielletty Illinoisissa, niin silloin sitä rikostakaan ei ole tapahtunut. Niin, sinne voi mennä. Joo. Onnittelut ensinnäkin siitä, että olet saanut opetusvelvollisuuksesi
ohella niin aikaan tämän kirjan ja saanut myöskin kollegoitasi sitten mukaan tähän tekemiseen. Täällähän on myöskin, niin kuin Ari Helo sanoo täällä alkupuolella, kiitokset niille, jotka ovat kirjoittaneet erillisiä osia. Meillä on semmoista yhteistä taustaa Ari Helon kanssa, että mä olen viime vuoteen asti ollut Helsingin yliopiston hallituksen puheenjohtaja ja tietysti ylpeä ja välillä huolissani yliopiston maineesta. Ja hän on puolestaan Helsingin yliopiston palveluksessa oleva opettaja, dosentti ja tehnyt tutkimuksensa nimenomaan tästä Amerikan Yhdysvaltojen eri osista. Mutta se, mitä muuten täällä on kuulijoissa varsin hyviä asiantuntijoita, näyttää olevan paitsi oma mieheni, niin toi Jukka Valtasaari, joka on ollut monenkertainen meidän lähettiläämme Washingtonissa ja tuntee niin kuin yhden puolen tästä asiasta oikein hyvin. Niin minusta tuntuu, että jos palataan niin kuin yleisemmin tähän Yhdysvaltojen historian, niin kyllä me tietysti tiedetään se, että USA oli olemassa ennen John Wayneakin, mutta siis se pitkä vaihe, jolloin oli tavallaan USA oli kolonialismin niin kuin se osapuoli, joka oli niin kuin siirtomaavalta ja joka joutui aina kysymään sitten Euroopasta isäntämaitaan, ei pelkästään niin kuin englantilaisilta, että miten asiat menee, niin kuinka paljon, kun sä oot taas siellä tutkinut, niin kuinka paljon on tehty sen tapaista tutkimusta, että katsottaisiin Yhdysvaltojen eri asioita niin suhteessa siihen, mitä he kulloinkin ovat Euroopan puolelta joutuneet hyväksymään tai jota he ovat paineet. Mun oma sellainen puolileikillinen sanonta niin USAsta on, että kun me aina puhutaan vähemmistöistä, niin sitten me nähdään USAssa esimerkki, että mitä kunkin yhteiskunnan hankalimmista vähemmistöjen edustajista on tullut, kun ne on lähteneet Atlantin taakse, koska siellähän on ollut sekä poliittisen niin kuin lainausmerkeissä vähän liioitellen niin pakolaistaustan omaavia sekä niitä, jotka ovat olleet sen sitten uskonnon vuoksi tai niitä, jotka sitten ovat olleet niin pirun köyhiä, että ainoa tapa säilyä hengissä on ollut lähteä sitten USA:n taakse. Miten paljon sä itse kuvittelet, että se on vaikuttanut tämän USA:n niin kuin poliittishallinnolliseen kokonaisuuteen, että mikä on Washingtonin asema, mikä on osavaltioiden asema, jota sä tuossa puhuit? Tämä on äärettömän laaja kysymys. siitä pitäisi pitää kahden tunnin luento. Ehkä me kuullaan semmoinen ensi vuonna. Joo, mutta kirjassa käydään tosiaan tämä koko kuvio läpi. Ja se, mikä historioitsijalla on niin kuin, se perustapa lähestyä näitä asioita on. Kun ne käydään kronologisesti läpi, niin asioiden yhteydet niin kuin näyttäytyvät siten, kun ne on oikeasti tapahtuneet, eli että mikä päätös johti mihin, minkäkinlaiseen seuraavaan toimenpiteeseen. Et totta kai Yhdysvallat syntyi siirtokuntina ja brittiläisen siirtokuntina ja hyvin säätyyhteiskunnan mukaisina siirtokuntina, että tämä Yhdysvaltain perustamiskausi ihan sellaisenaan amerikkalaiset ymmärtää sen, että nimenomaan Yhdysvaltain itsenäistyminen, perustuslain luominen ja perustuslain kansalaisoikeuslisäyksien tekeminen loivat modernin nykyajan. Eli että Ranskan vallankumous vain matki näitä. Ja tässä mielessä nämä olivat syntyperäisiä siirtokuntalaisia, mutta Yhdysvaltain presidenteistä ainut, joka ei ole syntyperäinen amerikkalainen, tietysti Washington, John Adams on myöskin, mutta Thomas Jefferson on 3. presidentti, James Madison on 4. presidentti, James Monroe on 5. presidentti, eivät ole syntyperäisiä amerikkalaisia, kun olivat brittejä. Mutta historia niin kuin kulkee niin kuin pitkiä matkoja ennen kuin ne muutokset syntyy. Ja kun Yhdysvalloissa niin kuin sitouduttiin tähän tasa-arvon ideaan ja kansanvallan ideaan ja demokraattisiin ajatuksiin yleisesti, niin kesti hyvin pitkään ennen kuin esimerkiksi naisten äänioikeusajatusta
kukaan kuunteli tosissaan. Eli 1848 Yhdysvalloissahan Seneca Fallsissa niin oli ensimmäinen naisasia tämmöinen konferenssi. Se oli hyvin pienimuotoinen, niin kuin, enemmän tämmöinen ystäväpiirin kokoontuminen, mutta siitä tehtiin julkilausuma, jossa pohdittiin juuri sitä, että jos Thomas Jefferson sanoi, että kaikki ihmiset on luotu tasa-arvoisiksi, niin minkä takia naisilla ei ole sitä äänioikeutta. Ja näki kaikki ideat, oli taas Ranskan vallankumouksesta kyllä kaikille tuttuja. Yhdysvaltain demokratia sitten on kehittynyt, yksi tärkeä asia, jota todella harva Yhdysvaltojen asiantuntijakaan niin kuin pitää mielessään, on, että perustuslaki, kun se loi kaikki modernit vapaudet, sananvapauden, kokoontumisvapauden, puhevapauden ja uskonnonvapauden, se sitoi tällä kansalaisoikeusjulistuksella vain liittovaltion oikeudet puuttua niihin. Yhdysvalloissa ei ollut uskonnonvapautta, koska osavaltiot saivat tehdä aivan mitä niitä huvitti. Ja tässä mielessä Yhdysvaltain sisällissota on niinku ratkaisevan tärkeä virstanpylväs, koska sen jälkeen tehtiin 14 lisäys, joka vasta takaa sen, että osavaltiot eivät voi rajoittaa kansalaisoikeuksia Yhdysvalloissa. Tämä on, niinku, on semmoinen perustava asia, joka Yhdysvaltain tästä liittovaltion järjestelmästä pitää ymmärtää. Ja edelleen, että nykyäänkin kun niinku Yhdysvaltain politiikkaa seuraa, niin kannattaa aina niinku miettiä, että mitä ne korkeimman oikeuden päätökset varsinaisesti tarkoittaa, että miten ne rajoittaa osavaltioiden oikeuksia asioihin puuttua. Tämä itse asiassa oli se seuraava asia, mitä mä tein puhua, että minua itselläni on ollut sellainen kuva Yhdysvalloista, että sen syntyhistorian pohjalta juuri se, että siellä ne eurooppalaiset, jotka siinä alkuvaiheessa muuttivat, niin he olivat kokeneet myöskin valtiovallan rajoittavat toimenpiteet, jonka vuoksi niin he olivat hyvin voimakkaana tämä niin kuin sanoisiko vapaan, ja mä käytän aina sanota, joka sopii sun puheen, siis vapaan miehen oikeuksia. Ja tähän liittyy myöskin sitten tämä turvallisuudessa oleva tämä aseenkanto mahdollisuus. Ja tässä mielessä niin musta on aika mielenkiintoista sit nähdä sen, että miten jos mennään niin kuin kansalaistoiminnan puolelle, niin että millä tavalla se on muuntunut sitten tämän, sanotaan nyt vaikka vaan viimeisen parin sadan vuoden aikana, että jolloin niin kuin itse asiassa Yhdysvaltain syntykin lähti tämmöisestä, päin sanon aina lainausmerkeissä, vähän T-kapinasta, että ei makseta T-tuulia. Ja siinä niin kuin nähtiin se, että ne, jotka olivat aktivisteja, ne loivat esimerkiksi tämän osavaltion sitten, niin kuin, sanoisiko, luonteen. Ja oma Yhdysvaltojen tuntemukseni on siinä mielessä vähän vino, että se, mitä mä olen pidemmän aikaa Yhdysvalloissa, on Harvardin yliopisto ja bostonilaiset, jotka ovat niin kuin, sanotaan nyt suhteellisen eurooppalaisia, joka tietysti meidän puheessani on myönteinen asia. Joidenkin muiden mielestä niin se voi olla kielteinen. Nyt mä lähtisin siitä kysymään tämän kansalaisoikeuksien kohtalosta USA:ssa sen jälkeen, kun päästiin, niin kuin sanoisiko, nykyaikaan. Sä otit itse tämän naisasialiikkeen esille, ja eihän se nyt kauhean helposti mennyt Euroopassakaan, mutta esimerkiksi meillä, joka usein unohdetaan, niin meillähän äänioikeus ja vaalikelpoisuus, niin se liittyy voimakkaasti niin kuin monissa maissa, esimerkiksi Afrikassa tai Aasiassakin, niin itsenäisyyteen. Ja silloin tietysti niin meillä sai valtaosa miehistä äänioikeuden samanaikaisesti kuin naisetkin, ja se, että me ollaan naisten puolta tämmöinen niin kuin esimerkki, miten aikaisin voidaan lähteä liikkeelle, mutta se aina unohtuu se, että kyllä se koski miehiäkin, että siinä mielessä se meni aika sujuvasti, kun kaikki tämä tarvittiin, jotta päästiin Venäjästä eroon. Mutta sen sijaan sitten USA:n kohdalla, niin kuinka paljon sä oot tutkinut, kun sä itse otit esiin tämän naisasialiikkeen, niin sitä väkivaltaisuutta, mikä kohdistui näihin ensimmäisiin suffragetteihin?
Väkivallasta mä en varsinaisesti osaa sanoa paljonkaan. Muuta kuin sen, no joo, miksikä niin. Ei. Otahan mä Alice Paulin kohtalon tuolla esiin. Alice Paul oli näitä radikaaleja naisasialiikkeen kannattajia ensimmäisen maailmansodan aikana, jolloin tätä naisten äänioikeutta Yhdysvalloissa ryhdyttiin niin todenteolla ajamaan. Kyllähän hän oli... tässä naisasialiikkeessä sikälikin niin kuin poikkeus ja moderni asian kannattaja, että hänelle naisten oikeudet oli yksilön oikeuksia. Eli ihmisoikeuksia tavallaan. Juuri näin. Mutta suurelle osalle naisasialiikettä silloin... kieltolain vastustaminen oli aivan yhtä tärkeä asia kuin naisten äänioikeus, koska tämä asia niin kuin lähtökohtaisesti ymmärrettiin perheoikeuksien kautta. Ja perheoikeuksien kauttahan se vanha tasavaltalainen ajattelukin aina ajatteli, että no se perheen isäntä on siellä edustamassa vaimoja, palveluskuntaa, lapsiaan, orjiaan ja niin edelleen. Eli tämä vapaan demokratian edustavuus on, niin kuin, se on antiikista lähtöisin syntynyt ajatus. Tässä mielessä me ollaan, meidän kannattaa niin kuin muistaa se, että minkä takia Aristoteleista esimerkiksi vieläkin luetaan, onhan meillä koko ajan yhteiskunnassa ihmisiä, joiden ääni ei kuulu. Ja sen takia tämä äänestävä demokratiakin on vastuussa kaikista ihmisistä, joka on se on klassinen 1700-luvun ajatus, että jokaisen äänestäjän kuuluisi ajatella julkista etua, ei omaa etua, vaan julkista etua. No, tästä voisi hyvin jatkaa sen, että sit huomaa, että naisten äänioikeus ja naisten oikeudet on kehittyneet ja kehittyvät osittain aika epätasaisesti verrattuna siihen, mitä me olemme Pohjoismaissa totuttu ajattelemaan ja mitä me pidetään luonnollisena, niin USA:n historiasta ei puutu voimakkaita naisia. Ja mä olen aina ihmetellyt sitä ihan omattakin kohdalta, että aina unohtuu se, että Rooseveltin vaimo, Eleanor Roosevelt, on itse asiassa tavallaan kansainvälisten ihmisoikeuksien äiti tai kantaäiti, jos sanotaan näin. Ja sitten myöskin, jos me ajatellaan eri rotujen tasa-arvoisuutta, niin siinäkin meillä tietysti on totta kai niin tunnettuja miehiä, mutta itse asiassa nämä, jotka sitten käytännössä myöskin taistelivat rotusortoa vastaan, niin siellä on erittäin voimakkaita naisia. Et se on mielenkiintoinen kuvio, mutta sä itsekin kiinnität siihen täällä huomiota, että nämä niin kuin kollektiivioikeuksien puuttuminen naisilta niin ei estänyt niitä olemaan hyvin näkyviä, melkein ikonisia kuvia sitten näiden kampanjoiden keskellä. Joo, toki on, ja mainitsematta jäi juuri se, että tämä Alice Paulin yksilöllistä feminismiä kannattava näkemys, hän oli erittäin tärkeä yksittäinen kampanjoija tämän naisten äänioikeuden puolesta silloin aikanaan, ja joutui istumaan sitten vankilassa näiden mielenosoitusten vuoksi, koska tätä koko kampanjaa pidettiin epäisänmaallisena, kun oltiin ensimmäisessä maailmansodassa samaan aikaan. Ja Alice Paulia, hänet leimattiin mielisairaaksi ja pakkoruokittiin vankilassa, ja kaikesta tästä hän selvisi, ja naiset saivat sen äänioikeuden 1919. Ja hänkin Ja Alice Paul, hän taisteli sen jälkeenkin näiden naisten kansalaisoikeuslisäysten puolesta, eli Yhdysvalloissa yritettiin tällaista ERA-nimistä lisäystä 1970-luvulla, ja Alice Paul eli ja näki tämänkin lisäyksen. Hän oli todella hämmentävän teräs nainen siihen nähden, että kaikkea, mitä hän itse koki ja mitä hän ei kohdistu, niin mä oikein hämmästyin. Mä sanoin, että se oli vielä 70-luvullakin mukana. No niin. Näin on. Mutta onhan kansalaisoikeusliikkeestä, niin Rosa Parks, hän pidetään kansalaisoikeusliikkeen aloittaja. Ei antanut istumapaikkaa. No niin. Ei antanut itse istumapaikkaa bussissa valkoiselle miehelle. Näitä vaikutusvaltaisia naisia on Yhdysvalloissa todella paljon, mutta mullakin on kuva tuolla kirjassa Eleanor Rooseveltista tämän YK:n ihmisoikeusjulistuksen kanssa, koska hän oli sen komitean puheenjohtajana toimi miehensä jo kuoltua.
tämä on niin kuin vähän sama asia kuin nyt vasta, kun kansallisteatterissamme menee loistava ensimmäinen tasavalta, joka kertoo presidentti Ståhlbergistä, niin siinä myöskin nähdään sitten, että hänellä oli varsin näkyvä ja tunnustettu vaimo, joka sitten myöskin toi esille niin kuin kansakunnan eheyttämistä monessa suhteessa. No jos mennään sitten toinen asia, mistä sä sanoit valmiiksi, että mä voin kysellä sinulta, me ollaan niin kuin huomaatte, me ollaan niin kuin vähän keskusteltu etukäteen, niin on sitten kansalaisliikkeen merkitys tänään, ja sä kiinnostuit tietysti, tai sanoit minulle lähetit tietoa, että miten on ammattiyhdistysliikkeen laita, joka on omassa niin kuin kokemuspohjassa niin yli vuosikymmenen mittainen oma työpaikka, niin siellä niin on toinen samanlainen sinne alueet. Siellä on voimakkaita ammattiliittoja, mutta kokonaisuutena katsoen niin se on hyvin paljon heikompi kuin mitä Euroopassa. Ja tietysti me Pohjoismaissa aina kuvittelemme, että enemmistö ihmisistä olisi ammatillisesti järjestäytyneitä, mutta se on pohjoismainen harvinaisuus. Eli noin laajasti ottaen. Mutta kuinka te, jos joku on kiinnostunut nimenomaan tästä ammattiyhdistysliikkeen ja työpaikkaoikeuksien kannalta, niin miten sä selittäisit sen, että se oli myöskin melkoisen väkivaltaista vielä 1900-luvun alussa? Eihän mitään tullut vapaata järjestäytymisoikeutta kunnolla vasta kuin toisen maailmansodan jälkeen, mutta muissa Pohjoismaissa se oli pidempää perua ja ei meillä nyt ihan, sanoisinko mä niin, että 18 tapahtumia lukuun ottamatta, niin kyllä se aika paljon helpommalla meni. Mistä johtuu, että ay-liike niin hankalasti tuli voimiin USA:ssa? Minkä takia oli hankalaa niin järjestäytyä, niin johtui Yhdysvalloissa paljon siitä, että niin kuin vapaalle markkinataloudelle ei ollut varsinaisesti niin kuin mallia oikeastaan muualla. Et meidän kannattaa muistaa, että Suomi oli täydellinen säätyyhteiskunta vielä 1900-luvun alkuun. Yhdysvalloissa 1800-luvulla oli jo täysi elinkeinovapaus ollut. Siellä oli ollut juuri tässä mielessä taloudelliset oikeudet olivat olleet niin kuin täysin modernin kapitalistisen ajattelun mukaisia. Ja ajatus siitä, että palkoista neuvoteltaisiin työnantajan kanssa kollektiivisesti, oli yksinkertaisesti uusi ajatus. Että sen läpimenoon ja tähän ajatuksen siitä, että työnantajan pitäisi neuvotella näistä niin kuin työntekijän ryhmien kanssa, se oli pitkään niin kuin amerikkalaisista pelkästään vallankumouksellinen. Yhdysvalloissa kannattaa muistaa sekin, että 1900-luvun alussa Yhdysvalloissa tunnettiin sosialismia varsin laajalti. Steinbeckistä lähtien, Steinbeck esimerkiksi mainitsee maailman vallankumouksellisen Thomas Paine'in, Thomas Jeffersonin, vei Leninin ja Stalinin. Vähän toisenlainen muistelmakokoelma kuin mitä me yleensä kuullaan. Mutta toisaalta niin sit mä sanoisin niin päin, että kansainvälisessä politiikassa niin amerikkalaiset ovat olleet erittäin hyvin mukana, mutta vaihtelevasti esimerkiksi kansainvälisen työjärjestön, joka on vanhin YK-järjestö, niin sen puitteissa he ovat olleet sen niin kuin aikaansaamisessa niin hyvin aktiivisia, vaikka he sitten välillä ovat olleet aina tästäkin järjestöstä pois niin, että ovet on paukkunut, mutta nyt taas ollaan sisällä. Et siinä mielessä poliittinen kulttuuri on vähän erilaista. Mä näen, että aika rientää ja mä kysyisin nyt, että mitä sulla on seuraavana tuossa? Mä olen ottanut tietoisesti ja hänen luvallaan niin hyvin tämmöisen, niin kuin, sanoisiko, niin kuin, pistemäisen keskustelun. Tämähän pitää sisällään ihan niin kuin, hyvin vanhoista historian alkuvaiheista, että mitä on vaikuttanut USA:han. Ja siihen, että mikä on muodostunut tämä kulttuuri. Ja toivottavasti ollaan kosketeltu hiukan sitäkin, että sen niin kuin kapinahenki Washingtonia vastaan, niin kuin tätä tämä federaatiotasoa, niin se on vanhaa. Ja siinä mielessä, kun me nähdään jotain näitä hankkeita, valitettavan väkivaltaisia joskus, niin sillä se niin kuin ponnistaa historiasta. Mutta mikä se olisi sun mielestä nyt se seuraava vaihe, mitä sä haluaisit USA:sta tutkia tai opettaa meidän Helsingin yliopiston opiskelijoille ja vähän muillekin? No itse asiassa meillä on metodologiakurssilla, jos täällä on itse asiassa osallistujia sieltä, juuri vastikään pidetty,
on käyty tätä nykyistä kansalaiskeskustelua, jossa kysymys on niin kuin siitä, että miten vähemmistöasioihin ja syrjäytymiskehityksiin niin kuin varsinaisesti, miten niitä kuuluisi lähestyä. Puhutaan vokesta, puhutaan intersektionalismista. Nämä on sellaisia asioita, jotka minua itseäni kiinnostaa kovasti, koska ne liittyy tähän poliittisen kulttuurin muuttumiseen. Eli poliittinen keskustelu kulttuurikin on Yhdysvalloissa valtavassa murroksessa, nyt kun siellä on kaikki murroksessa. Et kyllä niin kuin se, mitä Yhdysvalloista niin kuin nykyään nähdään, niin mä oon muutamissa samantapaisissa laajoissa yhteenvetokirjoissa niin kuin huomannut, että jotenkin vedotaan siihen, että amerikkalaiset kuitenkin ovat lähtökohtaisesti yhteen ja muuten, mutta kyllä se kriisi on aito. Että kun telttaleirit kasvaa, epätoivo kasvaa, viha kasvaa, niin tämä poliittinen niin kuin kahtiajako ja sen jyrkentyminen, se on aito uhka Yhdysvalloille itselleen ja se näkyy Yhdysvaltain ulkopoliittisessa asennoitumisessa. Etsitään mieluummin viholliskuvia jo ulkopuolelta, että joku yhteinen nimittäjä löytyisi. Mutta mun kirjan niin se iso teema on varsinaisesti se, että Yhdysvalloissakin joka ikinen vähemmistö on saanut oikeutensa ja asemansa yhteiskunnassa taistelun kautta. Mm. Ja jos se on poliittinen taistelu, niin silloin se on demokratian voitto. Mm. Joo, tämä on nyt, mä tiedän, että meidän aika on pari minuutin päästä ohitse, mutta sanoisin kuitenkin, että ehkä me ollaan saatu aikaan se, että teitä kiinnostaa. Ja älkää antako tämän ison koon niin kuin häiritä. Mä sua anteeksi nyt, että mä sanon Ari tällä tavalla, että te keittokirjaakaan lue sillä tavalla, että kannesta kanteen ja hyvä juoni. Mutta sitten kun te haluatte selvittää jonkun asian, että me ei enää nykyaikaisessa yhteiskunnassa, meillä ei ole paljon jäljellä näitä tietosarjoja, tietosanakirjoja, jotka oli minunkin vanhempien aikana, niin semmoinen kirjahyly välttämätön koriste. Mutta toisaalta niin kannattaa lähteä jonkun tällaisen ison kirjan hankkimisesta. Mä nyt puhun kuin mainosmies, vaikka sä et sitä ole pyytänytkään. Ja lähteä sitten palottelemaan sitä. On täysin sallittua olla kiinnostunut joistakin asioista. Se, mikä minun mielestäni on ollut mulle tässä uutta, vaikka niin kuin mä sanoinkin, niin mä oon yhdysvaltalaisten poliitikkojen kanssa ollut paljon tekemisissä, itse asiassa paljon enemmän kuin tuo naapurimaan, josta mua usein koetetaan kysellä, niin Kyllä, kannattaa katsoa historiaa ja katsoa, että mitä samanaikaisesti Euroopassa tapahtui, koska osa niistä niin sanotusta hyveistä ja synneistä, mitä me näemme amerikkalaisissa, ne on meitä eurooppalaisilta esisiltä perittyjä ja siitä sitten viety eteenpäin. Juuri tämä kysymys, että jos sä olet ollut vähemmistössä, niin sitten viimeinen keino oli lähteä Atlantin taakse ja sitten luoda sinne yhteiskuntaa, joka antaisi vapaan miehen ja joskus naisenkin oikeuksien toteutua. Ja tämä on se näkökulma, joka mun mielestä amerikkalaisilta tulee hyvin nopeasti esiin, kun me kysymme, että miten te voitte tehdä näin. Eli samalla tavalla kuin EUn ulkopuoliset joskus unohtavat, että EU ei ole mikään valtio, vaan eläin omaa laatuaan, niin myöskin he voivat sanoa, niin, että tämä on yksi demokratian vahva muoto ja siinä tulee sitten järjestelmän hyvät ja huonot puolet, niin kuin tämä kaksipuolueen järjestelmä, joka nyt näyttää, että on myöskin brittien kohtalo, englantilaisten kohtalo. Se näyttää siltä, että se saattaa olla eräiden pohjoismaidenkin kohtalo. Ja siinä mielessä, niin kun sitten lähdette seuraaviin vaaleihin äänestämään, niinhän te kaikki teette, koska te olette hyvin aktiivisia ihmisiä, niin silloin kannattaa miettiä kunkin järjestelmän edut ja haitat, koska kaikissa on etuja, kaikissa haittoja. Kiitos Ari, että olet saanut aikaan tämän. Toivottavasti nyt ne ei sano, että Halonen kutsui sitä poliittiseksi keittokirjaksi. Mutta siinä mielessä tämä on loistavaa, että sitä ei tarvitse koettaa lukea kannesta kanteen heti, kunhan sitten otatte tarpeeksi paljon muistilappuja. Kiitos Ari. Kovasti kiitoksia.